Moi kaikki! Tänään mä paistan näitä pinaattilättyjä. Ja lähdetäänkö aloittaa, kun lähdetään paistaa? Eikä vähän voida nostaa noin. Niin otetaan panna näitä pinaattilättyjä tänne. Niin. Nyt voidaan käydä täältä hakea vähän näitä. No niin. Otin nyt tämmösen tikut. Mikä tää on? No niin. Katsotaan, näyttääkö hyvältä. Onko ne hyviä? Joo. Joo. Nyt kääntää täältä toinen. No oikein niin hyvä kääntää näitä, mutta nyt se pitää... Ota siitä reunasta kiinni. Noin. Toi. Tästä kaksi viimeistä. Noin. Nyt nää on käännetty. Kahden äänen. 3, 7. No niin. Pitäisikö nää olla jo valmiita? En tiedä. Katoppa sinne pohjalle. Joo, ne näyttää valmiilta. Niin sit voidaan panna nää tänne. Sitten voidaan ottaa näitä tänne pöytään, että ihmeellä saa niitä. Näin. Kiitos kun katsoitte videon ja pankaa peukut pystyyn ja tilatkaa kanaa, jos on moikkaa.